Raamatussakin sanotaan, että ihmisen ei ole hyvä elää yksin. Ja kyllä se näin on, että ihminen on tarkoitettu toisilleen. Sinkkuelämää-sarja, joka telkkarista tulee, tai mitä alun perin puhutaan sinkuista, niin se voi olla jollain tavalla. Mä olen vähän sitä mieltä, että se ymmärretään yhteiskunnassa jollain tavalla niin kuin rajoitetummin kuin mitä se todellisuudessa on. Mutta yksin elävissähän on sitten leskiä, eronneita tai ei ikinä aviossa olleita. Arki on sitä, että tietenkin sulla on vapaus. Silloin kun on vapaus, niin et sä kanna vastuuta muusta kuin itsestäsi. Yksin elävän ihmisen talous on huomattavasti kalliimpaa kuin on porukassa tai parisuhteessa eläminen. Eli yhdessä asunnossa, pienessäkin asunnossa, ne pystyy asumaan 2 tai 3 samalla hintaa kuin yksi ihminen. Sitten elintarvikekaupoissa, ruokakaupoissa, niin kaikki tarjoukset ovat perhepakkauksia ja ne on silloin kun yksittäinen ihminen sellaisen perhepakkauksen ostaa, niin toisesta päästä se kyllä sitten ehtii homettua tai pilaantua ennen kuin sen kerkiää syödä kokonaan. Eli tämä on semmoinen, että se on kyllä kallista. Jossain kohtaa tulee sitten, kun vaikkei ikääkään kartu, niin jossain kohtaa saattaa nuoremmallakin iällä tulla sitten jotain tällaisia sairauksia, ongelmia, että terveyden kanssa ongelmia, niin silloin tulee sitten siihen arkeen tulee ne pelot mukaan. Sitä ajatellaan, että se on meri. Yksinäisen pitää lähteä liikkeelle. Sitten pitää lähteä johonkin bingoon taikka sinkkuiltoihin taikka päivätansseihin. Ne on ihan hyviä vaihtoehtoja. Että silloin pitää niin sanotusti ryhtyä toimenpiteisiin, ettei jää sinne omaan asuntoonsa tai omiin ympyröihinsä. Ei, mä olen katsonut, että se on kutsuvierastilaisuus. Siinä tarvitaan isot lanketit ja henkilötodistus. Sinkkutoiminta on sitä, että siellä seurakuntien osalta se on ihmisten kohtaamista erinäköisissä tilaisuuksissa. Mä itse arvostan sitä, että meillä on tämmöisiä vapaamuotoisia keskusteluja. Voidaan siis vapaamuotoisia tapaamisia. Toinen on tietenkin hyvin korkeatasoiset esitelmät. Nämä on semmoisia, mitkä avartaa maailmankatsomusta ja sitten ovat sitä ihmisten kohtaamista myös. Tämä pellot tuolla, missä nykyään tuo Ikituuri tai mikä se on, Karibia ja muut vasta, se oli peltoaluetta sieltä. Tulee myöskin keskusteltua muiden yksin elävien kanssa tästä yksin eläjien arjesta. Eli ihan tällainen keskusteluyhteyden saavuttaminenkin, niin se on jo kohtuullisen tärkeää. Mä olen yleensä varautunut aina, että mulla on täys termarillinen kahvi aina mukana, kun lähdetään retkelle, niin voisi tarjota mulle. Ainakin olemme käyneet muissakin yhteyksissä kuin ihan näissä järjestetyissä tapaamisissa, jopa lauantai-tansseissa ja tämmöistä näin, että kyllä tätä on. Yksin eläminen ei välttämättä tarkoita sitä, että ihminen on yksinäinen.